tekee ihan tasan tarkkaan ne kaikki, mitä valmennus odottaa, ja se vielä tällä hetkellä ainakin näyttää siltä, että se tulee hyvin luonnostaan, eli hän rakastaa tuota peliä. Tää välillä myös on semmoisia treenejä, että menee huuruun ja mulla välillä sattuu menemään jäälläkin tunteisiin, mutta se on hyvä, että tunnetta on reeneissäkin mukana. Kyllähän tuo näyttää sitä, että ikinä ei pian luovuttaa, että niin kauan sillä kellossa sekunta ei elellä, niin aina on mahdollisuus, että kyllähän tuo sen todistaa. Tilaa kanava ja laita kellot soimaan, niin saat aina ensimmäisenä tiedon uudesta jaksosta. Yhdeksäs päivä lokakuuta Jyväskylässä pelattu JYP Kalpa jää liigahistoriaan yhtenä erikoisimpana jääkiekkootteluna. Reilu minuutti ennen varsinaisen peliajan päättymistä JYP oli tappiolla lukemin 1-4. Kalpa näytti marssivan selvään voittoon ja osa kotiyleisöstä oli jo ehtinyt poistua hallista. Ottelun loppu kuitenkin osoitti, että koskaan ei kannata luovuttaa. Hyvä loppukiri saatiin päälle, että en ole kyllä ikinä itse ollut tollessa pelissä. Että pakko myöntää, että alkoi vähän 4-1 tilanne ja minuutti jäljellä, niin alkoi vähän pikkasen usko loppu, että en ota ihan joka päivä tullut tommosia, mutta sitten saatiin oliko 4-3 maali tehtyä, katsoa kelloa, niin joku 47 sekkaa, kun se oli vielä elelemä, että no onhan tämä vielä ihan mahdollista, niin kyllä se sitten, kun Jokke painoi tämän viivasta sen viimeisen tasoituksen, niin oli vähän semmoinen, että mitäs täällä tapahtuu, että niin oli vähän semmoinen, pomppasin vaan penkistä pystyyn ja alkoin tuulettaa, mutta niin, itse voit sitten kertoa, että mitä tuntui tehdä se maali. No joo, kyllähän se oli hieno fiilis, koko. No en tiedä, oliko yleisö on lähtenyt sinne, kun oli minuutin jäljellä ja 1-4 oltiin häviällä, mutta hyvin lähti hallista ääntä, kun päästiin tasoittamaan peliin. Hieno oli fiilis. Mitäs näytti kotisopu? No en mä saanut katsoa. Mulla oli ruutukielto käynnissä. Tuli kato päähän iskun. Mä katsoin puhelimeen vaan, tuli koko ajan JYP tekee, jo live-tuloksia tuli koko ajan näitä ilmoituksia. Mä olin, no niin, se nähdä. JYP-Kalpa-peli opetus oli se, että meillä on se prosessi menossa tällä joukkueella ja meidän jokaisen pitää niin kuin vahvasti uskoa siihen, että kun me tehdään oikeita asioita, niin ne asiat tapahtuu siellä. Ja onni pitää ansaita. Se onni ei ole sellaista, että se tulee niin kuin yllättäen, vaan se tulee sen työmäärän kautta, mitä me ollaan tehty. Ja mun mielestä me ansaittiin se työmäärän kautta se onni siinä ottelussa. Sitten kun meilläkin on just joukkueen arvoissakin sitä, että ollaan sitkeitä, niin mun mielestä me näytettiin sitä silleen, että sitten kun se oli oikeasti se paikka, että 4-1 tilanne ja minuutti jäljellä, niin että voidaan, se on mahdollista ja voidaan taistella se taso vielä se peli, että kyllähän tuo näyttää sitä, että ikinä ei pian luovuttaa, että niin kauan sillä kellossa sekunta ei elellä, niin aina on mahdollisuus, että kyllähän tuo sen todistaa. No kyllä mä uskon siihen, että se vaikuttaa meille pitkässä juoksussa, että kyllä meillä se kokemuspohja, mitä me pystytään koko ajan luomaan tässä lisää, niin sehän kasvaa. Me rakennetaan tätä perustaa tässä tällä hetkellä, ja kun se perusta on vankka, niin sen päälle on helposti rakentaa uutta. Mutta kyllä me ollaan prosessi alussa edelleenkin tässä joukkueen niin kuin eteenpäin menemisestä, miten me tuota peliä pelataan, mutta kyllähän se lisää sen luottamuksen sieltä ja antaa aina sen voisi sanoa, että sen toivon antaa sinne, mutta mä edelleenkin sitä, että kun me tehdään niitä oikeita asioita, ja se antaa uskon pelaajille siitä, että me tehdään oikeita asioita, koska tämmöiset onnistumiset, niin totta kai se ruokkii sitä. Kyllähän se merkkasi siis silleen, että saatiin voittoputkeja jatkettua, että nyt 4 ottelun voittoputkessa, että ihan tietenkin tommonen comebackin voitto, niin onhan se tietenkin nostaa niin kuin itsestään jo fiilistä kopissa, että mutta onhan se, kun ollaan voittoputkessa, niin se on kiva voittaa näitä pelejä, että tästä on hyvä jatkaa eteenpäin, että keskiviikkona Jukurilta vastaan, niin voittoputkessa päästään siihen peliin, niin ja yritetään jatkaa tietenkin sitä. Liigan alkukauden suurin sensaatio ja syyskuun läpimurto pelaaja tulee Jyväskylästä. Häikäisevällä tavalla kautensa aloittanut 17-vuotias Joakim Kemel on tällä hetkellä koko sarjan puhutuin pelaaja.
Viime kaudella vain yhden liigaottelun pelannut JYP-hyökkääjä oli lokakuun puolivälissä liigan maali- ja pistepörssin kärjessä. Mitä mieltä JYPin päävalmentaja Jukka Ahvenjärvi on Kemelin peliesityksistä ja mitä syitä Joakim itse näkee alkukauden onnistumisten taustalla? No, Jokke Kemeli on tullut hyvällä, voi sanoa, että astunut tuonne halliin sisälle sellaisella pyörimyrskyn lailla. Ja ei se meille sillä tavalla yllätys on, kun mä oon sitä pelaajaa seurattu tuossa. Ja mulle on tärkeää se, että pelaaja pelaa niillä vahvuuksilla, mitä hän on. Ja se toinen puoli on myös se, että se kokonaisvaltainen pelaaminen on laadukkaalla tasolla. Että jos joku pelaaja, nuori pelaaja, on se sitten missä joukkueessa tahansa, niin on vaikka kova maalintekijä tai on hyvä puolustaja tai hyvä alivoimapelaaja, niin se on vaan se yksi osa-alue. Niin myös ne kehitettävät osa-alueet, niin ne ei voi jäädä liian pieneen osaan siellä, vaan pitää pystyä olemaan kokonaisvaltainen pelaaja, ja Jokke on tällä hetkellä sitä. Joo, no syy loistavaa alkukautta on ehkä itselle ollut silleen, että on vaan jaksanut tehdä kesällä hommia ja arjessa hommia ja luottanut koko joukkueeseen. Että just on puhuttu, että miten käykö uusi joukkue, uusi coach, niin hyvin ollaan saatu joukkueena kasaan koko tiimi ja lähdetty hyvällä hengellä painaa sitten. Ja työn kautta ollaan kaikki voitot saatu ja itsellekin, niin ehkä just se, että työn kautta on tullut tehoja ja sitä pitää vielä vaan jatkaa sitä työn tekemistä. Ja hyvin on alkanut, niin jatketaan samalla lailla. No kyllä Jokke on sellainen niin voisi sanoa vähän luonnonlapsi, mutta tekee ihan tasan tarkkaan ne kaikki, mitä valmennus odottaa. Ja se vielä tällä hetkellä ainakin näyttää siltä, että se tulee hyvin luonnostaan. Ehkä hän rakastaa tuota peliä. Tykkään kamppailla kovaa ihan samaan kuin treenit vai pelit, mutta tykkään niin kuin kamppailla treeneissäkin. Ja just jos on paikka, niin aina koitan tehdä täysillä maalia. Ja sitten välillä myös on semmoisia treenejä, että menee huuruun ja mulla välillä sattuu menemään jäälläkin tunteisiin. Mutta se on hyvä, että tunnetta on reeneissäkin mukana. Et ei ole semmoista tunteetonta ja vähän vaan mennään tuolla, vaan täysillä mennään ja tunteita pitää olla mukana siinä. Ja kyllä me halutaan tämmöistä pelaajaa opastaa sillä tavalla, että hän ymmärtää sen, että ei ole missään säännössä, ei ole kielletty sitä, että saa onnistua. Et kyllä me ruokitaan sitä onnistumisen mahdollisuutta mahdollisimman paljon. Ja vaikka ei tulisikaan nyt pisteitä ja voi tulla semmoinen, tai tuleekin varmaan, että ei heti tulekaan pariin peliin, mutta jatket vaan samaa peliä. Että niin kuin just semmoista, että luotet koko kauan vaan oman tekemiseen. Että pystyt haastamaan just vastustajaa täällä ja pisteitä tulee jos tulee, mutta keskityt vaan niin kuin omaan pelaamiseen. Edelleenkin tämä meidän prosessi, mikä tässä on niin kuin menossa. Et se pelaaja uskoo siihen, että siinä voi olla välillä niitä alamäkiä ja ylämäkiä, mutta kun sä teet niitä oikeita asioita, niitä onnistumisia ihan varmasti tulee. Et usko rohkeasti siihen asiaan. Se, että uskaltaa vaan ampua paljon. Että mullakin on niin kuin tullut tosi paljon lauottua ja välillä sattuu pomppi sisään ja välillä mokee jota yhteyttä laukoon. Ja että vetojen kautta ja sitten tietenkin on tuo Sampa ja Heleniuksen kanssa pelannut, niin hyvin ollaan pelattu yhteen ja mukava pelata niiden kanssa, niin kyllä se on hyvin lähtenyt nyt ja maaleikin on tullut. No, kyllä mä sanon, että laukaus niin on aina ollut yksi niin kuin vahvuuksista, mutta just nuorempana niin ehkä luistelu huomasi enemmän. Mut sitten just tähän ikään kuin tullut ja on tykännyt jäädä aina laukamaan reenien jälkeen ja kotona kesäisinkin on lauottu, niin ehkä sitä kautta huomaa, että on se yhdeksi isoksi vahvuudeksi noussut nyt täällä sitten. Ei tarvitse olla erikoinen asiantuntija todetakseen, että Kemelin kausi on lähtenyt upeasti liikkeelle. Alkukauden lentokelistä huolimatta nuoren hyökkääjän jalat ovat tukevasti maassa ja tavoitteet loppukaudelle ovat selkeät. Iso tavoite on ollut, tai mikä just kesälläkin oli, että pyrkii liigapaikan vakiinnuttaa ja sitten just, että nyt se on vähän niin kuin tullut, niin pitää pystyä niin kuin näyttää, että se ansaitsee koko loppukauden ajan. Että pitää vaan pystyä pelaamaan ihan omaa peliä aina päivästä toiseen ja pelistä peliin. Että ihan sama tuleeko pisteitä vai ei, mutta just niin kuin, että pitää se tasaisuuden yllä ja tekee aina kaikkensa, niin se on ehkä tällä hetkellä iso semmoinen. Vain yksi suomalaispelaaja on aloittanut kautensa Kemelin ikäisenä kovemmalla pistekeskiarvolla. Kyseinen pelaaja on Floridan supertähti ja suomalaiskapteeni Alexander Barkov.
Ei siis ole mikään ihme, että 17-vuotias pistepörssikärki on herättänyt suorituksellaan paljon huomiota myös mediassa ja nostanut osakkeitaan kohisten ensi kesän NHL:n varaustilaisuutta silmällä pitäen. Joo, onhan tää vähän erilaista just kun tulee niitä haastattelupyyntöjä. Joutuu antaa niitä, mutta se on ollut ihan, ei ole vielä niin kuin häirinyt oikeastaan mitenkään. Että hyvin on saanut hoidettua ne ja just niin kuin sanoin, niin ei ole vielä kuormittanut itseä ainakaan, mutta ehkä niissä on just se, että aina muista, että tässä on myös tämä jääkiekkokin, että pysytään vaan normaalina ja jatketaan arkea samalla lailla kuin jatketaan. Seuraavaksi vastataan katsojien lähettämiin kysymyksiin. Tämä on Red Bull Läpimurto Lämäri. Nemo. Jokiranta. Omat vanhemmat. That's the big thing. Unohtui pelisukat paikalle. Ne olisi pitänyt antaa huollolle pelin jälkeen heti pestäväksi, mutta mä unohdin ne paikalle. Ei ole kerrottu vielä. Mutta huoltaja oli kuvamateriaali antaa siitä sakko vastaavalle, niin siitä se jäti kiinni. Simmotti ja tämmötti. Futista. Kärki. Kopista edettiin jotain kuunnella Rubenin omaa soittolistaa. Sieltä joku varmaan, mikä sieltä on kanssa soi. En kommentoi. Varmaankin Kaapo Kakko. Varmaan auton. Varmaan joku Mersu. Joo. Makke mainitsi ainakin jo, mikä herra Pärssisellä on, mutta mennään varmaan sillä, se on aika kyseenalainen. Ei kukaan laita mun viesti. Mä sanon, että Lukko, mutta samalla myös paras vastustaja. Ärsyttävin, mutta silti myös paras. Pekonipasta, se on aika hyvä, mitä pystyn tuottamaan, niin mä sanon, että se on se. Lempiruoka, vinksit. Seuraavassa jaksossa. Yrittää tulla tietysti. Ensi jaksossa nähdään Top Sukan dominointi.